Maantiepyörää valittaessa ensimmäinen tärkeä kysymys on, haluatko alumiinirunkoisen vai hiilikuiturunkoisen pyörän? Hiilikuiturunkoinen on aina mukavempi ajaa. Se on kevyempi, mukavempi ja suodattaa tärinää paremmin kuin alumiini. On erilaisia osasarjoja, mutta tähtäisin aina vähintään keskitason, joka tuo huomattavasti mukavuutta ja pitkäikäisyyttä välineelle. Runkogeometrioita on erilaisia, jotka sopii erilaisille vartalotyypeille. Toisilla on pitkä selkä, toisilla on lyhyt selkä. Paras tapa löytää oikea runko itselle on mennä jälleenmyyjälle ja pyytää pyörä koeajoon. Näin pystytään varmistamaan, että se on sinulle juuri oikea pyörä. Voit tutustua mallistoon Biankin kotisivulla.